Näin on sitten kilpailu ihan hetken kuluttua alkamassa. Siinä Villo Kormos Unkarista laittaa vielä noita rannesuojia. Se on kova täräys, joka tulee, kun 10 metristä tullaan. Ei ihme, että kun sitä päivät pääksetysteen harjoittelee ja hyppii, niin että ranteet ovat kovilla ja silloin niitä varmaan mielellään vähän suojaa. Villo Kormos avaa pelin. Hän hyppää ulospäin 2,5 volttia. Kerien 2,8 on siinä vaikeusastetta. Ei hassumpi alku. Oikein hyvä hyppy. Tämähän oli hyvä hyppy myös alkukilpailussa Villo Kormosilta. Itse asiassa hän otti tästä hypystä parhaat pisteensä alkukilpailussa, mitä näistä viidestä mistään sai, vaikka tässä ei 2,8 enempää kerrointa olekaan. Silloin alkukilpailussa 57 ja nyt peräti 64,4 ja hyvästä syystä tulee tällaiset pisteet. Maannainen ja parikilpailun pari, Sofia Reisinger, niin ikään siis Unkarista. Seuraavana hän aloittaa täsmälleen. Eipäs aloitakaan, tämä hyppyhän tulee olemaan sisäänpäin 2,5 volttia taittain, eli 2,8 on kerrointa, mutta ihan eri hyppy kuin Villo Kormosilta. Jos yhtä hyvin hyppää kuin Kormos, niin on varmasti tyytyväinen. Ai, siinä on sitten juuri sellainen veteen tulo, joka näissä 10 metrin kilpailuissa usein nähdään. Eli kun pieni virhe tulee, niin tuolta 10 metristä hypättäessä se virhe näyttää pahemmalta, kun vesi roiskahtaa oikein reilusti. Ja täytyy sanoa, että Reisinger ei onnistunut alkukilpailussakaan tässä silloin 47 pistettä, nyt vielä pisteen verran vähemmän. 5 puolikkaat jäävät voimaan. Suomalaistuomari Satu Pirhosenkin pisteet siellä jäivät siis voimaan. Jaha, kaikkia. Totsi ja Benedetti, italialaismiehet, jos nyt oikein tunnistin tuolla, niin katsovat mieluummin ilmeisesti Italian liigaa kuin uimahyppyjä, mutta jäivät kiinni ja lähtivät sieltä vähän korvat luimussa pois. No ei mitään hätää. Jalkapalloa kannattaa katsella. Noemi Batki. Loistava veteen tulo. Eteenpäin 3,5 volttia taittain, ei tuonut pisteitä alkukilpailussa kuin 43. Se epäonnistui tuo veteen tulo silloin Noemilta aika pahemman kerran, mutta nythän se on juuri sellainen kuin sen pitää ollakin. Hienot ojennuksetkin, tästä tulee muuten paljon pisteitä. Valtava muutos alkukilpailun 43 pisteeseen. 72 pistettä, kasit jäävät voimaan ja Noemihan nostaa osakkeita loppuakin ajaa, tai niin kuin ihan lopputuloksiakin ajatellen tällä hypyllä jo melkoisesti, kun parantaa tosiaan melkein 30 pisteellä alkukilpailuun tällä yhdellä hypyllä. Laura Marino. Hän hyppää tuon sama hypy, jonka Sofia Reisinger hyppäsi, eli se on tuo sisäänpäin 2,5 volttia taittain 2,8 kerrointa. Kyllä, se on erinomaisen hyvää. Marino hyppäsi 67 pistettä tällä hypyllä. Alkukilpailussa nyt on odotettavissa jopa enemmän. Hyvä veteen tulo, erinomainen. Acht,
tasan 70 pistettä ja kakkoseksi. Noemi Patki siis 72 pistettä ja Laura Marino 72 pistettä vähemmän. Ja siinä on nuo huikea hyvät aloittajat tässä vaiheessa. Kyodong, Saksa, eteenpäin 3,5 volttia taittaen tasan 3 kerrointa. Kyodong oli aika tasainen kaikissa hypyissä, ei mitään häikäisevää, yhtäkään häikäisevää hyppyä, mutta ei myöskään sitten yhtään epäonnistunutta sinne 50 ja 60 pisteen väliin, mutta nyt ei taida tulla kauhean hyvää. 55,5 pistettä alkukilpailussa ja nyt ei kyllä sitten, no katsotaan nyt uudestaan mikä oli se veteen tulo, sehän näyttää toki vähän aina hurjemmalta kuin mitä se onkaan. Ojennukset ovat kunnossa, oikein hyvä. No niin, vihdoin pääsee kerään. Vähän auki oli se. No ei se ole niin paha, miltä se ensiksi näytti tuo veteen tulo. Kyllä tästä ihan kohtalaiset pisteet tulee. 63 pistettä, se on jopa yllättävänkin hyvin. Jekaterina Petukova on sitten ensimmäinen venäläinen tässä kisassa. Eteenpäin 3,5 volttia taittaen myös hänen hyppynsä. Ihan sama siis kuin äsken Duongilla. Parempi hyppy kuin Duongilla ja Duongkin sai kuitenkin sen 63 pistettä. Pistettä. Ja sitten viidentenä alkukilpailussa ollut Mara Elena Ajakonpoe Romaniasta aloittaa käsin seisonnasta lähtevällä hypyllä. Ensimmäinen käsiltä lähtevä hyppy tässä kilpailussa, se on taaksepäin 2 volttia puolella kierteellä. 2,7 kerrointa, eli vaikka sitä saattaisi kuvitella, että jos käsiltä joutuu käsin seisonnasta lähtemään tuohon, niin siinä kerroin nousee jo heti kättelyssä, mutta näinhän ei ole. Tämä on itse asiassa helpoin hyppy, mitä tällä kierroksella tähän asti on nähty, mutta näille atleeteillehan nämä käsiltä seisovat hypyt ja lähdöt eivät ole mitään kovin ihmeellisiä. Siinä on aika nopea lähtö käsiltä, ei oikein sitä siinähän pitää selkeä hetki olla käsin seisonnassa ennen kuin lähtee kisaan tai hyppyyn. Se voi olla jopa, että tuossa se hetki oli liian lyhyt ja siitäkin tuomarit vähän rokottavat. Ei siitä paljon jää pisteitä. 54 pistettä toki täytyy muistaa, että siinä kerrointakin oli vain se 2,7. Neljän kärki alkukilpailun perusteella enää jäljellä avauskierroksella. Marja Kurjo on seuraavana hyppäämässä ja hän hyppää myös tuon eteenpäin 3,5 volttia taittain, jonka olemme useampaan kertaan jo nähneet. Ja siinähän tosiaan se tasan 3 on kerran. Marja Kurjo hyppäsi ensimmäisen ja viidennen hyppynsä vähän alakanttiin niissä. Siinä välissä nuo kolme muuta hyppyä menivät kuntoon ja nyt kun aloittaisi paremmin, niin saksalaiset saisivat taas hurraamisen aihetta. No se on ihan kohtalaisen hyvä, ei mitään hätää. 57 pistettä alkukilpailusta ja nyt tulee paljon parempi. Kyllä se on reilusti yli 60 pisteen hyppy. Kuinka paljon yli se näemme sitten kohta, mutta parantaa alkukilpailusta, sen uskaltaa kyllä jo sanoa ihan selkeästi. Kuusikymmentäseitsemän ja puoli. Kyllä, 10 pistettä ottaa enemmän
10,5 pistettä ottaa enemmän kuin alkukilpailussa, ja kun hän oli alkukilpailunkin jälkeen jo neljäs, niin tässä on kyllä selkeä, että mitalin enteitä, jos tällä tavalla jatkaa Kurjo. Sarah Barrow on seuraava alkukilpailun kolmonen. Sarah hyppää vaikeimman alkukilpailuhypyn, ensimmäisen kierroksen vaikeimman hypyn. Se lähtee käsiltä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä, ja sen kerroin on 3,2. Hän otti yli 70 pistettä tällä hypyllä alkukilpailussa. Sama tulos nyt, niin hän on siirtyy jopa johtoon, jos yhtä hyvän hypyn hyppää kuin alkukilpailussa. Noemi Batkihan edelleen johtaa 72 pistettä tasan. Sarahan on entinen voimistelija, joten niin ei minkäänlaista ongelmaa nousta, ja vähän tyylitellen hitaasti vielä nousee tuohon käsinseisontaan. Tyylikäs käsinseisonta. Ja kyllä se on hyvä hyppy. Tosiaan 72 pistettä on johtopisteet tässä vaiheessa. Tässä on enteitä siihen, että hän saa sen 73,6 tai jopa enemmän, mitä hän sai alkukilpailussa. 3,2 siis kerrointa. Kyllä, 76,80. Kasit jäävät voimaan, kaikki tuomarit 7,5-8,5 väliin sitä arvioivat, ja näin Sarah Barrow aloittaa aivan loistavasti tämän kilpailun. Ei vielä hymyä huulilla, koska vasta ensimmäinen hyppy on takana ja 4 jäljellä. Julia Timosiniina. Ja Julia Propopchuk on vaat enää jäljellä. No niin, Julia Timosiniina hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittaa ja epäonnistui tässä pahemman kerran tuossa alkukilpailussa ja sai vain 51 pistettä. Eikä onnistu nytkään. Oli aika hermostuneen oloinen, ei ihme, koska hän oli niin vaatimaton tuossa alkukilpailussa, eikä tästä nyt juuri sitä 51 pistettä enempää varmaan tule. Tuossa vaiheessahan ei vielä mitään ongelmia ole, mutta veteen tulo on sitten niin epäonnistunut, että ojennukset ovat hyvät. Vain 55,5 pistettä ja vähän tuollainen hämillään oleva hymy, ei ihme. Hän on vasta 80 hyppääjän jälkeen ja kuitenkin, no, hänen seuraavat 4 hyppyä alkukilpailussakin olivat huomattavasti parempia, ja hän haastoi tätä naista Julia Prokopchukia eteenpäin 3,5 volttia taittain, eli täsmälleen sama hypy, jonka Timosiniina äsken epäonnistui hyppää myös Prokopchuk. Ei hänkään ollut kovin ihmeellinen alkukilpailussa tässä syhypyssään. 58,5 pistettä on todella vaatimaton saldo kahdesta viimeisestä EM-kisoista kultaa ottaneelle Prokopchukille. Ja se ei ole niin huono kuin Timosiniinalle, mutta kyllähän Sarah Barrow pitää komeasti ykköspaikkansa tämän hypyn jälkeen. Jos Timosiniina sai 55 pistettä, niin kyllä kai tästä nyt sitten 60 pistettä tulee, mutta ei paljon enempää. No, 63 pistettä, seiskat jäävät voimaan ja parantaa alkukilpailusta, mutta ei varmasti ole kovin tyytyväinen. Näin Villo Kormos sieltä roiskautti ihan sananmukaisesti toisen hyppynsä taaksepäin 2,5 volttia taittaen. 2,9 oli kerrointa. Se oli vaatimaton hyppy valitettavasti. Villo Kormoshan aloitti hyvin, kun hän nappasi 64 pistettä tuossa ensimmäisestä hypystä, mutta nyt mennään kyllä sitten alaspäin siitä pistemäärästä. 50-75, sekin on parempi kuin alkukilpailussa.
hyppäsi 7 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa, mutta silti kaukana siitä, mitä olisi varmaan halunnut hypätä. Sitten hänen parikilpailuparinsa Sofia Reisinger lähtee kierrehyppyyn. Ensimmäinen kierrehyppy tähän kilpailuun. Taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä. 2,8 kerroin. Sarah Barrow siis johtaa avauskierroksen jälkeen upealla 76,8 hypyllään. Ja Noemi Batki 72, Laura Marino 70. Eli kolme kilpailijaa ylitti tai pääsi tuohon 70 pisteen rajaan. No näin, nyt tulee unkarilaiselta parempi. Ei onnistunut alkukilpailussa kuin 49 pisteen verran, mutta nyt tulee enemmän. 7, 6.5, 7.5, 7.5, 7.5, 7.5, 7.5, 7.5. Parantaa. Ensimmäinen kierros meni ihan penkin alle 46 pistettä, joten jää kyllä maannaisensa Villo Kormosin taakse yhteispisteissä, mutta joka tapauksessa hyvä hyppy nyt tällä kierroksella. Noemi Batki, yksi näistä kolmesta, jotka hyppäsivät 70 pisteen yli, 72 pistettä avauskierrokselta, ja nyt on tulossa sitten kierrehyppy häneltäkin taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain. 3,2 kerrointa. Noemi Batkillahan on aika vaikea sarja. Kolme hyppyä on 3,2. Kummallista tietysti, että viimeinen hyppy on sitten 2,8. Hyvä on! Aika kauas matkustaa, hyppää heti tuossa pituutta taaksepäin aika paljon ja se vie kyllä sitten korkeudesta pois, mutta siihen nähden erittäin hyvin hoitaa homman. 7,5 ja 1,7 jää voimaan, jälleen 70 pisteen raja rikki, eli 2,70 pisteen hyppyä jo tähän kilpailuun. Ja on nyt yli 30 pistettä edellä alkukilpailutilannettaan tässä vaiheessa kahden kierroksen jälkeen. Noemi Batkia ei voi siis unohtaa kärkikahinoista, jos näin hän jatkaa. Sitten Laura Marino. Taaksepäin 2,5 volttia, taittain 2,9 kerrointa ja hän hyppäsi 70 pistettä tasan. Oli avauskierroksen jälkeen kolmas. Ja erittäin hyvä hyppy jälleen. Olipa hieno. Täällähän sijoilta 9 ja 8 Batki ja Marino ovat nousemassa vaikka ihan mitalitaisteluihin asti. Kyllä, melkein 70 pistettä taas. Kasit jäävät voimaan. Siinä on vaan tuo kerroin 2,9, joka estää, että kasit eivät riitä 70 pisteeseen, mutta todella hieno alku niin Noemi Batkilta kuin äsken nähdyltä Laura Marinolta. Kiudong. Hänellä on vaikeutta. 3,2 on tässä käsiltä lähtevässä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä hypyssä kerrointa. Sarah Barrowhan hyppäsi avauskierroksella tämän hypyn ja nappasi siitä sen 76 pistettä, jonka turvin hän johtaa tätä kisaa avauskierroksen jälkeen, joten siinä on mallia sitten Duongillekin tehdä tämä, mutta eipä nouse ihan yhtä sujuvasti. Vähän hermostuneen ja huojuvan näköinen käsis. Vähän liian nopeasti lähtee liikkeelle. Ei ole Duongilta niin hyvä hyppy lähellekään, ei tule 70 pistettä tästä, ei millään.
ei missään tapauksessa epäonnistunut, mutta kun vertaa tosiaan siihen Sarah Barrown huippuhyppyyn tämän samaan hypyn, niin onhan siinä eroa todella paljon. 6,5. Ainoastaan 59,2 pistettä. Siellä on suomalaistuomari Pirhonen sitä mieltä, että se oli 4,5 pisteen arvoinen hyppy, mutta kuutoset sä jäävät siellä kuitenkin voimaan. Ja Katerina Petukkova. Neljäs. Ei saanut sitä 70 pistettä, sai 67,5 pistettä avaushypystään. Nyt hyppää sisäänpäin 3,5 volttia kerjen. Siinä on kerrointa 3,2 ja Petukkovan sarja on vaikea. Siellä ei ole yhtään alle 3 kertoimista hyppyä. 1,3 tasa ja se meni jo avauskierroksella. Loput ovat yli 3 kertoimisia. Mutta nyt ei auta kerroinkaan. Se on vaatimaton hyppy. Se ei ehdi valmistua veteen tultaessa, menee yli. Ja näin ollen pisteet jäävät kyllä alhaisiksi. Se on vaikea nyt sanoa, mitä tästä annetaan, 3, 4 vai 5 pistettä, mutta ei varmasti 6. Nelosia sieltä tulee ja 40 pistettä. Nuo ovat aina vähän vaikeita. Varmaan myös tuomareille sanoa nuo aika vahvasti epäonnistuneet hypyt, että mitä niistä pitäisi antaa. Mutta nyt täytyy kyllä antaa kunnia tuomaristolle. Se oli hyvin yksimielistä, että se oli 4,5. Mara-Eleena Jakoboe hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittaen 3 tasan. Tätähän olemme nähneet. Siinä on aina se ylimenon vaara, kun vauhdista hypätään, mutta ei. Siinä ei mennä yli, siinä tehdään hieno hyppy, hyvä. Pitkästä aikaa nähdään nyt taas oikein kunnon mukava. Oikeastaan Laura Marinon jälkeen tulee nyt sitten seuraava onnistuminen. No, 67,5 pistettä, se on hyvä, se on hyvä. Ajako Boehan epäonnistui vähän siinä ensimmäisessä hypyssään, joten paikkailee asemiaan kivasti tuolla. Marja Kurjo ei epäonnistunut. Hän sai myös 67,5 pistettä, oli siis jaetulla nelossijalla yhdessä Petukkovan kanssa avauskierroksen jälkeen. Nyt on tulossa käsiltä taaksepäin. 2,5 kierteellä, eli se Sarah Barrown ja Duongin jo meille näyttämä hyppy. Barrow teki siitä loistohypyn, Duong ei. Ja nyt nähdään, mitä Kurjo sitten saa aikaiseksi. Se nousi hyvin käsin seisontaan. Vähän on roiskeinen, se menee siihen väliin. Se nyt on helppo sanoa, kun yksi huippuonnistuminen ja yksi melkeinpä täysi epäonnistuminen on nähty tästä hypystä, niin se menee niiden väliin, mutta huomattavasti lähemmäksi sitä Sarah Barrown hyppyä. Siinä on vain veteen tulossa ongelmaa. Tuo ihan loppu jäi vaatimattomaksi, mutta muutenhan tämä on hyvä hyppy. ja 133 ja 10 yhteensä. Ei hassumpaa. Ja sitten avauskierroksen johtava kilpailija Sarah Barrow, loistoalku. 76,8 pistettä avaushypystään. Nyt tulee 3,2 kertoiminen hyppy, eli mahdollisuudet onnistuessa taas yli 70 pisteeseen ovat oikein hyvät. Sisäänpäin 3,5 volttia kerjen. Erittäin kova hyppy. Ja kyllä, sehän on hyvä.
64 pistettä alkukilpailussa ja jälleen tulee enemmän. On hyvä. Ja aivan nappi veteen tulokin. Ja ei ihme, että siellä valmentaja riemuitsee aivan aidosti. Ei pelkästään sen takia, että kamerat häntä kuvaavat ja täytyy aina kannustaa, vaan tämä on kyllä ihan, ja ihan samat pisteet kuin avauskierroksella. 76,8. Kahdeksaiset jäävät voimaan ja aivan huippu alku Sarah Barrowlle. Sitten hänhän oli jo kolmas siis tuossa alkukilpailussa ja on parantanut merkittävästi molempia hyppyjä tähän mennessä. Julia Timosiniinalla oli vaikeaa, niin kuin Julia Propopsukillakin avauskierroksella. Nyt on sitten korjauksen paikka ulospäin, 2,5 volttia kerien 2,8 kerrointa. Timosiniinan helpoin hyppy koko sarjaan, nyt pitää onnistua. Eikä onnistu. Jälleen menee yli tuo hyppy. Ja vielä kun on kerroin, niin siinä jotenkin pää heilahtaa kyllä kummallisella tavalla tuossa hyppyyn alussa. Ja ei ole ihan siinä formussa, missä pitäisi. Ja se tuottaa kyllä sitten käsien heilahdukseenkin ongelmaa. Veteen tulo on se kaikkein suurin ongelma. Se menee yli ja vain 50 pistettä 40 päälle. Ja nyt on kyllä todella vaikea tilanne Timosiniinalle. Toiseksi paras alkukilpailussa ja nyt vasta yhdeksänneksi. Siellä on vain Sofia Reisinger hänen takanaan, kun 10 naista on hypännyt. 11 tulee tässä. Prokopchuk hyppää vaikeamman hypyn 3,2 kertoimisen sisäänpäin 3,5 volttia kerien tehtynä. Sen kerroin nousee vielä parilla kymmenyksellä, siis 3,2. Se on parempi kuin edellinen, mutta edelleen Sarah Barrow näytti tästä mallia 76,8 ja tämä on tietenkin huomattavasti heikompi, mutta kuinka paljon pisteissä näkyy ero? 10 pistettä ainakin. Oi, näkyy enemmän, 60,8. Onpas erikoinen alku. Sarah Barrow johtaa ylivoimaisesti 153,6, Noemi Batki 142,4 ja Laura Marino 139,6. Propopchuk vasta viidentenä 123 pistettä ja Timosiniina peräti 10 105 pistettä. Ja nyt alkaa kolmas kierros, Villo Kormos. Aivan mukava. Vähän hitaat voltit, mutta silti ehtii tehdä suurin piirtein hyppyönsä valmiiksi sisäänpäin 2,5 volttia. Taittainhan tämä oli 2,8 kertoiminen hyppy. Eli samat pisteet kuin hän sai tästä hypystä myös alkukilpailussa. Vähän raskaan näköinenhän se veteen tulo oli, mutta parempi kuitenkin kuin edellisellä hypyllään. Sitten toinen unkarilainen Sofia Reisinger. Käsiltä eteenpäin 2 volttia. 2,4 kerroin, eli kilpailujen helpoin hyppy. Siinä ei ollut kierteitä. Se vaan on ilmeisesti niin, että Sofia Reisingerin voimat eivät riitä tuohon käsiltä seisonnassa tehdä parempaa tai vaikeampaa hyppyä. Siinäkään ei tuota kauaa pidetty käsin seisonnassa tuota hyppyä.
Ja näin ollen tästä tulee kyllä kovin vaatimattomat pisteet, kyllä 34,8 pistettä. Alussa, alkukilpailussa sentään 46 pistettä. Se on se ongelmahyppy, koska käsiltä, käsin seisonnasta lähtevä hyppy on pakko valita tähän kilpailuun. Ja siinä ne sitten, jos on vaikeuksia, niin sille ei kauheasti mitään voi. Noemi Patki, hänen käsin seisonta aloituksessaan taaksepäin 2 volttia puolella toista kierteellä. Ja siinä on jo sitten 3,2 kerrointa. Noemi Patki tosiaan kolmantena komeasti tässä kilpailussa, kakkosena kahden kierroksen jälkeen, ja näin ollen Noemi Patkilla ainakin kerrointa riittää tässä hypyssä ottaa hyvät pisteet edelleen. Pikkuisen nilkkojen ojennus hajoaa, mutta veteen tulo on loistava. Saapa nähdä, mitä siitä vähennetään niistä ojennusten puutteista, mutta kyllähän tämä muuten on erittäin hyvä. 8, 6, 7, katsokaapa tässä. Erinomainen käsin seisonta, mutta katsokaapa tuossa alussa, jos kuva kertoo, niin tuossa tulee se nilkkojen ojennuksen hajoaminen, joka jää, ja vielä vähän uudemmankin kerran. Se ei jää huomaamatta, mutta kuinka paljon siitä rokotetaan? No ei paljon. Kyllähän siellä aikamoinen hajonta on. 6:sta 8:iin tuomiot, 7 ja 2 ja 1 8 jää voimaa, ja näin yli 70 pisteen hyppy jälleen. 212 pistettä kolmen kierroksen jälkeen Patkilla, kun hänellä alkukilpailussa oli 150,7, eli 62 pistettä ottanut enemmän kolmella hypyllä kuin alkukilpailussa Italian Patki. Laura Marino, täsmälleen sama hyppy kuin äsken Patkilta. Olisi varmasti tyytyväinen samoihin pisteisiinkin. Pistettä alkukilpailussa. Hänelle tuli iso virhe tässä hypyssä. Nyt on käsinseisonta suhteellisen vakaa ja on hyvä veteen tulokin. Kyllä, kyllä. Hienoa, että loppukilpailuun pystyy sitten Marino ranskalainen näin paljon parantamaan. Sellaisia pieniä virheitä matkan varrella, mutta ei mitään isoa, joten ihan mukavat pisteet on tulossa. 67,2, seiskat jäävät voimaan, ja Marino tosiaan parantaa alkukilpailuhypystään. Yli 30 pistettä enemmän sai tästä. Alkukilpailussa 8, joten odotettavissa, että hän nostaa myös sijoitustaan, jos 2 viimeistäkin hyppyä menee tuohon malliin. Kiudung. Tämä on hänen vaikein hyppynsä tässä sarjassa, 3,3 kerrointa tässä taaksepäin, 3,5 volttia kerien hypyssä. Se oli hänen paras hyppynsä tänään, vaikka tuo vähän roiskeinen tuo veteen tulo on. Mutta ei tämän parempaa ole kyllä Duongilta tänään nähty. Ei tämä mikään huippuhyppy ole. Yli 60 pistettä kuitenkin tulossa. 70 ei ole mahdollisuuksia 3,3 kertoimesta huolimatta. Kuutosta kuutta puolta jäävoimaa tuomaripisteistä, joista siis 2 parasta ja 2 huonointa pyyhkiytyvät pois. 3 keskimmäistä jäävät voimaan, ja ne kerrotaan sitten vaikeusaste kertoimella, ja siitä tuo pistemäärä, lopullinen pistemäärä tulee. Jekaterina Petukova oli siis alkukilpailun 6. ja hän hyppää täsmälleen saman hypyn kuin Duong äsken, eli 3,3 tässä on sitä kerrointa, eli potentiaalia isoihin pisteisiin löytyy.
Se on jälleen nippanappa, että ehtii tehdä tuo hypyn valmiiksi. Vähän roiskeinen, mutta ihan voi sanoa, että ihan tyytyväinen, ja voisin sanoa, että mielestäni tämä on pikkuisen parempi kuin Duongin äskeinen hyppy, eli Petukkovalle voisi odottaa pisteitä enemmän kuin tuo 62, mikä Duongin pistemäärä oli. 64-35, eli ei kovin paljon enempää, mutta vähän enemmän. Sitten jälleen Mara Elena Jacoboe Romaniasta. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien on se 3,2 kertoiminen hyppy. Tämä oli hänen paras hyppynsä alkukilpailussa, 68,8 pistettä silloin. Samat pisteet nyt, ja on varmasti tyytyväinen, koska kahdella ensimmäisellä hypyllä hän on pystynyt alkukilpailupistemääräänsä parantamaan. Erittäin pitkä keskittyminen, mutta se kannatti. Tämä näyttää siltä, että tämä on ollut hänen, tai tämä varmaan on hänen suosikkihyppyjään, koska tosiaan näin hyvän hypyn pystyy tekemään. Ei ole mikään ihme, vaikka tulisi se 68,8, jonka alkukilpailussa sai tästä. Ei tule ihan niin paljon. Sinne jää 2,6 puolikasta yllättäen. 64 pistettä, se ei ole missään tapauksessa huono, mutta olisihan siinä ollut mahdollisuuksia isompaakin, eikä tuo nyt kyllä kieltämättä kovin huonolta näyttänyt, mutta näin vaan siellä tuomarit löytävät sitten erilaisia virheitä noin paljon. Marja Kurjo. Ihan kohtalaiset hypyt, 67 ja 65 pistettä. Nyt on sitten helpompi hyppy hänen sarjan helpoin. Sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Jos sen tekisi kerien, se olisi 3,2. Kun tekee taittain, se on 2,8. Hyvin vähän roiskeita, eli tämä pitikin onnistua. Mutta tästähän ei 2,8 kertoimella tietysti ihan hirvittävän kovia pisteitä tule. Oikein hyvät ojennukset. Hyvä veteen tulo, valmentaja voi olla tyytyväinen. 63 pistettä, se on tällä kertoimella oikein hyvä yhteispistemäärä. Ei ihan 200 pisteeseen kuitenkaan yllä. Kurjo ja näin Noemi Patki ja Laura Marino ovat ainoat, jotka ovat yli 200 pisteen patkilla, 212,8, Marinolla 206,8. Ja sitten tulee kahden kierroksen jälkeen ylivoimaisesti johtava Sarah Barrow, joka on ollut häikäisevä, ottanut 76,8 pistettä molemmilta alkukierroksen hypyillä ensimmäisestä ja toisesta. Nyt on kerrointa vain 3,0 eteenpäin 3,5 volttia taittain, eli se vaatii jo sitten huikeita pisteitä, jos tuohon yli 70 pisteeseen menee, mutta ei ole ihan niin hyvä hyppy. Tämä oli ongelmahyppy Sarah Barrowlle alkukilpailussa. Hän jäi 49 pisteeseen. Nyt tulee paljon enemmän, mutta ei varmaan sitä 70 sentään. 70 vaatisi 8 ja 8,5, ja ei tämä nyt ehkä ihan niin hyvä hyppy ole, vaikka kyllähän tuo voimistelijan ojennukset, ne ovat kyllä upeaa katsottavaa, eikä tuo veteen tulo kovin roiskeinen ole. 67,5 pistettä ja johtoasema ihan varmasti on kolminkin kierroksen jälkeen huima 221,1 pistettä. Hän on 9 pistettä edellä Noemi Batkia. Ja sitten Julia Timosiniina, joka on ollut vaikeuksissa, on vasta 10. Se ei ole saanut kuin vähän yli 50 pistettä kahdesta ensimmäistä hypystään kummastakin. Ja nyt on sitten käsiltä lähtevä eteenpäin 2 volttia koko kierteellä. 3,1 on tässä kerrointa.
Ei se veteen tulo vaan nyt onnistu tänään Timo Sininalta. Ja nyt alkaa olla kyllä niin, että kolme tuollaista aikapuolivillaista hyppyä, niin vaikka tekisi pieniä ihmeitä kahdella viimeisellä kierroksella, niin kyllä tässä mitali jää kyllä todennäköisesti haaveeksi, ja se on yllätys. Hädin tuskin 60 pisteen rajan yli ja vain 166 pistettä yhteensä, kun Sarah Barrowlla on jo 221. Julia Prokopchuk, hänen helpoin hyppynsä sarjaan, taaksepäin 2,5 volttia, taittain on 2,9 arvoinen hyppy. Prokopchuk on sentään saanut 60 pistettä molemmista ensimmäisistä hypyistä, mutta ei paljon yli. 63 tasaan on paras näistä kahdesta tähän mennessä. No nyt tulee. Toki 2,9 kerroin ei nyt ihan hirvittäviä pisteitä sieltä tuo, mutta nyt aletaan olla siinä tasossa, missä kaksi edellistä mestaruutta EM-kisoista tällä telineellä tai täältä tästä kilpailusta ottanut Prokopchuk yleensä on. 69,6, mutta kaukana 200 pisteestä vieläkin. Siinä on kolmen kierroksen jälkeinen tilanne ja Sarah Barrow on ollut häikäisevä. Batki on ollut yllättävän kovaa, niin kuin Laura Marino, kuinka päin vain. Ja sitten yllätyksiä toiseen suuntaan on tuo Prokopchukin viides sija ja ennen kaikkea tuo Timo Sininan kymmenes sija. Timo Sinina siis kakkonen ja Prokopchuk ykkönen alkukilpailussa. Ja Prokopchuk kaksinkertainen Euroopan mestari edellisistä kisoista 10 metrin kerroksista. 3/5 kierroksesta hypätty ja Villo Kormos on valmiina jo hyppäämään neljättään. Hän on yhdeksäntenä tässä vaiheessa kilpailua. Eli parantanut alkukilpailun 11. Kierrehyppy taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä 2,8 kerrointa. No niin, nyt tulee hyvä hyppy. Hän sai vain 49 pistettä alkukilpailusta. Tästä nyt tulee paljon enemmän. Villo Kormos voi saada tästä jopa 60 pistettä, vaikka kerroin on 2,8. Tämä on nimittäin ajai siellä vähän nilkatojennuksesta lähtevät irti, mutta muuten kyllä täytyy sanoa, että on hyvä hyppy. Jää vähän auki siitä 60 pisteestä, mutta joka tapauksessa tämä on toinen niistä onnistuneista neljästä hypystä tässä kisassa Villo Kormosille. Kaksi oikein hyvää, kaksi sitten vähän vähemmän hyvää, mutta silti hän on parikymmentä pistettä, vähän ylikin 20 pistettä edellä omia alkukilpailupisteitään tässä vaiheessa. Sofia Reisiger hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittaen. Se on se haasteellinen hyppy, jossa on kolme tasan kerrointa. Haasteellinen siksi, että tuosta vauhdista hypättäessä siinä ajoitusten pitää olla kyllä kertakaikkisen kohdallaan hyvään veteen tuloon. Ja sellainen nyt sieltä tulee. Ei ihan täydellinen veteen tulo tietenkään, mutta ei kaukana. Ihan mainio hyppy tämäkin. 7,5, hyvä on. Kyllä on hyvä hyppy. Varmasti paras hänen hyppy. Juu, 63 pistettä. Se on hyvä määrä. Edellinen hyppy hän epäonnistui pahemman kerran. Hän sai siitä vain sen 34 pistettä, joten sitten Noemi Batki.
tällä hetkellä hän on Sarah Barrown kovin haastaja tässä vaiheessa, kun kolme kierrosta on hypätty. Nyt on sitten kova hyppy tulossa sisäänpäin, 3,5 volttia kerien, 3,2 jälleen kerrointa. Se on jo kolmas 3,2 vatkin sarjassa. Tämä on naulattava, koska viimeisellä kierroksella hänen hyppynsä kerroin on vain 2,8. Ja kyllähän hän sen tekee. Tässä on italialainen nappaamassa kyllä todellisen mahdollisuuden EM-mitaliin. Vatki on hypännyt 3 kertaa yli 70 pisteen, enkä jaksa millään uskoa, etteikö tästäkin tulisi seitsemäisellä seiskalla alkava luku. Huippua, 72 pistettä, todella tasaista, 2,72 pisteistä, se 2,70,4 pisteistä hyppyä patkilla ja 284,8 pistettä, huippuhyppyjä. Ja kun muistetaan, että patki oli tosiaan vasta 9. alkukilpailussa, niin sitä suuremmalla syyllä hän on kyllä todella isojen kisojen kilpailijan näköjään. Laura Marino hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittaen, tuo 3,0 hyppy. Ja tekee sen hyvin. Aivan superhyppy häneltäkin. Raisi Gerhan hyppäsi tämän jo tällä kierroksella, mutta tämä on vielä huomattavasti parempi kuin Reisingerilla. Seiskapuolikas. Satu Pirhonen oli kasin kannalla. Suomalaistuomari. Kyudong. Semmoista tasaista tekemistä. Duong oli seitsemäs alkukilpailussa ja kolmen kierroksen jälkeen hän on myös seitsemäs. Nyt tulee hänen helpoin hyppynsä 2,8. Se on sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Ei ihan nappi veteen tulo ja se on tietysti harmillista tällaisessa hypyssä, jossa kaiken pitäisi mennä aika lailla kohdilleen, kun kertoimessa joutuu antamaan sitten periksi, kun se näennäisesti on helpompi. Menee tässä vaiheessa kuitenkin kolmanneksi tähän mennessä hypänneiden joukossa Patki Marino Duong. Jekaterina Petukova. Häneltä ehkä odotettiin vähän enemmän, mutta sitä samaa tasoa, mitä suurin piirtein tuolla alkukilpailussa. Vähän eri hyppy kuitenkin epäonnistui. Hän nyt ei saanut tuota kakkoshyppyään kuntoon. Kolmas oli alkukilpailun ongelma, tämä käsinseisonta onnistui alkukilpailussa hyvin eteenpäin 2 volttia koko kierteellä. 3,1 on tässä kerrointa. Hyvän vauhdin saa käsillä työnnettyä. Hän sai 63,5 pistettä tästä. 63,55, kun tarkkoja ollaan alkukilpailussa. Ja sama tulee nytkin, 235 yhteensä. Mara Elena Jakoboe lopettaa 2,3 kertoimiseen hyppyynsä. Niistä ensimmäinen on taaksepäin. Aika mielenkiintoinen taaksepäin hyppy 2,5 kierteellä.
Se on hyvin mielenkiintoinen. Tämä näyttää erikoiselta, kun siinä ei ole tosiaan kuin tuo, tai siinä ei voltteja ole, siinä on vain... Juuri ja juuri ehti. Siinä tulee tuo lento ja sitten on pikkuisen kyllä koukkupolvet, eikä ihan pikkuisen. Ja alle 50 pistettä. Marja Kurjo, taaksepäin 2,5 volttia taittain. Nyt oli hyvä hyökkäys. Marja Kurjo pikkuisen parantaa tässä matkan varrella, tai oikeastaan hän on ollut ihan tasaisen hyvä koko ajan, ei siinä mitään, nyt katsoi väärää riviä, kyllä hän on hypännyt hyvin yli 60 pistettä kaikista hypyistä, mutta ei vielä yhtään 70, nyt ei 70 voi tullakaan tällä hypyllä, kun 2,9 on kerroin, mutta pysyy yli 60 pisteen hypyssä. Sitten johtaja Sarah Barrow, 3 loistohyppyä tähän mennessä. Nyt tulee hänen helpoin hyppynsä. Ulospäin 2,5 volttia kerien 2,8. Hänellä on hyvä johto, mutta tämä täytyy iskeä. Se on hyvä. Sarah Barrow sai tästä ainoastaan 53 pistettä alkukilpailussa, oli silti alkukilpailun 3. Ja nyt hän on noita 2 parempaansa lyönyt mennen tullen näissä 3 hypyssä ja tästäkin tulee kyllä hyvät pisteet. Hymyä tulee 65,8, kyllä yhtä hyppyä vaille. Homma hoidettu ja tällä hetkellä näyttää hänen kannaltaan todella hyvältä. 286,9 Noemi Patki on 2,1 pisteen takamatkalla. Julia Timossiniina kaukana kärjestä 10. Taaksepäin 3,5 volttia kerien 3,3. Hänen vaikein hyppynsä, mutta 10. sieltä ei kyllä ilman toisten apua enää kyllä mitaleille nousta millään. Mutta se on hyvä. Se on loistohyppy. Vihdoinkin nähdään, mihin Timossiniina oikeasti taidoillaan pystyy, jos hän on vireessä 70,95 alkukilpailussa ja sinne samoille haminoille täytyy nytkin mennä. Ei ihan mene 70 pisteen rajarikki, mutta ylivoimaisesti Timossiniinan paras hyppy tässä kisassa. Ja nousee tällä hetkellä 6., mutta siellä on vielä tämän kierroksen päättävä Prokopchuk, joka todennäköisesti menee hänen edelleen. Nyt tulee käsiltä taaksepäin 3 volttia kerien 3,3. 5. sijalla vasta 3 kierroksen jälkeen. Mutta tämähän oli häikäisevä hyppy Prokopchukilta alkukilpailussa 79,2 pistettä.
Ja se on hyvä nytkin. Tai erinomainen täytyy sanoa, ei pelkästään hyvä. Ja sanotaan, että jos tästä nyt tulee se saman verran pisteitä kuin alkukilpailussa, niin hän nousee jo kolmanneksi. Ei saa ihan yhtä paljon ja jää neljänneksi vielä. No niin, aukihan tämä kilpailu vielä on. Prokopčuk jäi siis vajaan pisteen 45 sadasosaa kolmannesta sijasta. Barrow, Batki, Marino kärki kolmikkona ennen viimeistä kierrosta. Se on mielenkiintoinen tilanne. Maria Kurjo on viidentenä jo pitkästi toistakymmentä, 14 pistettä kolmannesta sijasta. Se voi olla liikaa, mutta Barrow, Batki, Marino, Prokopčuk, siinä voi olla missä järjestyksessä tahansa. Melkeinpä tuo nelikko. Mutta toki Sarah Barrow on ollut vahva koko ajan. Toivotaan, että hän pärjää myös viimeisellä hypyllä, niin kuin tietysti kuka tahansa ja kaikki saavat pärjätä. Villo Kormos päättää sarjansa eteenpäin 3,5 volttia taittaen. Ja nyt tulee sitten ikävä kyllä iso virhe. Samalla tavalla tuli virhe myös alkukilpailussa. Siitä tuli silloin vain 39 pistettä. Ei tämä ihan niin huono nyt ole, mutta ei tästä nyt tietysti mitään isoa pistepottia tule. Veteen tulo on sen verran heikko. 49,5 pistettä. 278 pistettä on kuitenkin yli 30 pistettä enemmän kuin mitä hän alkukilpailussa keräsi. Sofia Reisiger päättää kisansa puolestaan ulospäin, 2,5 volttia kerien, 2,8 on kerrointa. No se on ainakin parempi paljon kuin tuossa alkukilpailussa, jossa hän sai vitosia tästä hypystä. Nyt viheltää yleisökin, koska täällä ei tule nytkään kuin viitonen, viispuoli ja kuutonen jäävät voimaan. Siinä on tuomaripisteissä hajontaa ja yleisö viheltää kovasti. Tuo kieltämättä maalikon silmäänkin näytti paremmalta, mutta siinä oli pisteet ja näin sitten jäsenten välisessä Villo Kormos oli loppukilpailussa parempi kuin Reisiger Unkarin keskinäisessä kisaamisessa. Noemi Batki on siis kakkosena ainoastaan 2,1 pistettä Sarah Barrow jäljessä. Ja tämä Batkin hyppy on ulospäin 2,5 volttia kerien. Se on 2,8 kertoiminen, eli hänen helpoin hyppynsä on tässä lopussa. Se tietysti vaatii hyvää onnistumista. Hyvä onnistuminen tulee. Mutta niin kuin sanottu, kerroin on sen verran alhainen, että nyt ei tietysti ihan kummallisuuksiin tarvitse enää Sarah Barrow venyä. Ja tietysti siellä on takanakin tulossa sellaisia uhkaajia, jotka voivat mennä vielä ohi. Hän sai alkukilpailussa 65,8, mutta saapa nähdä kuinka käy.
hän 71 pistettä otti kuitenkin koko sarjalla enemmän kuin alkukilpailussa. Alkukilpailussahan Batki oli vasta 9, eli huikea loppukilpailu parantaminen häneltä. Laura Marino kuulostaa myös siltä, jos viimeinen hyppy menee hyvin, että hän parantaa paljon. Hän sai alkukilpailussa yhteensä 282 pistettä ja hän on kerännyt 4 hypyllä 271 pistettä. Ja siinä tulee Sinetti. Se oli hieno. Eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. 2,9 vain kerrointa, mutta silti tulee kyllä hyvä pistemäärä. Sibenenhai. 66,7 pistettä, 7,5 kasit voimaan, 3,38. 56 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa. Noemi Batki johtaa Laura Marino kakkosena 8 pistettä, 8,4 pistettä heidän eronsa. Ja kuriositeettina mainittakoon, että Sarah Barrow on edelleen listan kolmonen, vaikka täällä on moni muu hypännyt jo 5 hyppyä ja Barrow tietysti hypännyt vain 4. Kyudung. Kierrehyppy taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteillä 3,2 kerrointa. Siitä olisi mahdollisuus napata hyvät pisteet. Alkukilpailussa hän epäonnistui, tässä sai vain 52 pistettä. Ja vähän on hankala tuo veteen tulo. Se on hyvä hyppy, mutta vielä kun olisi tuon saanut tuon veteen tulon kuntoon, niin tästähän olisi tullut 70 pistettä, mutta nyt ei tule niin paljon, mutta ihan kohtalaisen mukavat pisteet hän tästä tulee saamaan. Paljon enemmän kuin alkukilpailu, 52 pistettä tietysti. 62,40 ja ylittää 300 pisteen rajaa, joka on varmasti yksi hyvä virstanpylväs hänelle. Batki Marino Duong tässä vaiheessa kolmen kärki. Siinä on Italian Batki johtaa. Ja sitten Jekaterina Petukova. Vasta kymmenentenä tässä vaiheessa hyppää kierrehypyn lopuksi taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä 3,2 kerroin. Se ei ollut oikein hyvä lopetus. Veteen tulossa ongelmia, mutta ei missään järisyttävää. Tarvitsisi 65 pistettä ylittääkseen 300 pistettä. Se voi jäädä kyllä haaveeksi. No lähelle mennään, mutta ei sentään ihan. Siis Petukova menee neljänneksi tässä vaiheessa, 297,8 oli hänen loppupisteensä. Mara-Elena Jakoboe hyppää jälleen 3,2 pisteen kertoimisen hypyn. Hän on valinnut viimeiseksi hypyksi saman kuin Petukova äsken. No niin, tämä on Mara-Elena Jakoboen parhaita hyppyjä. Ja se vaatii jälleen sen 65 pistettä, jotta mentäisiin 300 pisteen yli. Se on taas siinä ja siinä. Siinä on ojennukset pielessä. Siitä täytyy vähentää. Ja pikkuisen menee yli. Voi olla, ettei kyllä 300 rikkoudu, eikä rikkoudu. Petukova pysyy Ajakoboen
edellä tässä vaiheessa. Patki Marino, Duong, Petukkova, Ajakovo, viiden kärki. Kun 4 kilpailijaa enää jäljellä. Marja Kurjo viidentenä, mutta aika kaukana mitalisijasta kuitenkin. Hänkin hyppää tuon saman hypyn, joka 2 edellistä, Petukkova ja Ajakopoe. 3,2 on kerro ja nyt tarvitaan sitten iso hyppy, paitsi että alkukilpailussa hänellä oli tässä ongelmia. Marja Kurjo tekee kuitenkin hyvää jälkeä. Vaikea uskoa, että tämä sittenkään riittää mitalin syrjään, mutta onhan tämä nyt ihan hyvä hyppy. Nopeat kierteet. Ei ole täydellinen veteen tulo ja mitali jää kyllä haaveeksi. 59,2, 316,2. Hän jää siis tässä vaiheessa kolmanneksi. Patki Marino, Kurjo ovat edellä. Sarah Barrow seuraavana ja nyt on jo Euroopan mestaruus panoksena. Myös Sarah Barrow hyppää tuon saman hypyn, jonka olemme 3 kertaa peräkkäin jo nähneet taaksepäin. 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain. Ja totta kai se sama 3,2 on kerrointa. 46 pistettä edellä tässä vaiheessa. Barrow 4 hypyllä alkukilpailu suoritustaan ja alkukilpailussa hän jäi kolmanneksi, tai jäi ja jäi. Nyt on sitten Euroopan mestaruus kyseessä. Ja se on hyvä. Siinä pitäisi olla kyllä Euroopan mestaruushyppy. Täytyy tietysti sanoa, että Prokopchuk on siellä viimeisenä ja jos hän tekee jotain aivan häikäisevää, niin kuin Patrick Hausding eilen miesten puolella viimeisellä hypyllä meni ohi, niin se on tietysti mahdollista. Siinä vähän hajoavat jalkojen ojennukset, mutta en jaksa uskoa, että siitä ihan hirveästi vähennetään. Huimat 76,8, 363 ja 70. Ja nyt jätti Batkiakin sitten oikein kunnolla 17 pistettä eroa tähän naiseen Noemi Batkiin, joka on tällä hetkellä kakkosena. 2 kilpailijaa enää tulossa. Julia Timosiniina hyppäsi viime kierroksella parhaan hyppynsä, mutta Timosiniina on silti kovin kaukana. Tuo 11 ei nyt tietysti pidä paikkaansa. Se pitää juuri tällä hetkellä paikkansa, kun siellä lasketaan reaaliajassa, kun muut ovat hypänneet jo 5 hyppyä, mutta 9. hän mielestäni 8. taisi olla 4 kierroksen jälkeen ja nyt on siis sama hyppy jälleen tulossa häneltä, niin kuin tulee myös sitten Prokopchukiltakin. Tätä samaa hyppyä hyppäävät kaikki viimeisenään ja hyvä on tämäkin. Barrow sai 76,8 tästä hypystä. Timo Sinina ei saa ehkä ihan niin. Iloinen on Timo Sinina, 304 pistettä, kun alkukilpailussa sai 313 pistettä. Nyt hän menee viidenneksi ja todennäköisesti 6. on se lopputulos, kun Prokopchuk on viimeistä kertaa tulossa. Sarah Barrow on tässä ja hän on sinettiä vaille Euroopan mestari. Ja kyllähän hän on Euroopan mestari ilman muuta, koska yli 90 pistettä pitäisi Prokopchukin tästä saada, jotta hän nousisi. Barrown ohi se ei ole mahdollista. 75 pistettä, niin hän menee Batkin ohi kakkoseksi. Se on toki mahdollista. Ei riitä 76 pistettä pitäisi tulla hopealle, mutta se on hyvä, mutta onko se niin hyvä, että sillä tullaan kakkoseksi? Mitaleille 338 pistettä, hopealle 346. En usko, että 346 tulee, 76 pistettä tästä ei tule, mutta 60
8 pistettä riittää mitalille. Seitsemänkymmentä pistettä ja kolmanneksi. Näin on kuitenkin Prokopchuk valtaistuimelta suistettu. Sarah Barrow, Iso-Britannia, ottaa Euroopan mestaruuden. Kaksi edellistä Euroopan mestaruutta meni Prokopchukille. Ja Noemi Patkikin menee Italiasta edelle Prokopchukista ja ottaa hopeaa. Viisi pistettä jää Patkin ja Prokopchukin eroksi. Ja sitten Prokopchuk tiputtaa Laura Marinon neljänneksi. Vähän reilun kolmen pisteen erolla. Tiukka kilpailu, hieno kilpailu ja nyt saatiin uusi voittaja sitten. Sarah Barrow on Euroopan mestari. Näin oli hieno kilpailu kerroshypyistä ja me tulemme vielä kello 18. Miesten parikilpailuun 3 metristä ja sekin on suora lähetys. Tervetuloa silloin takaisin uimahyppyjen pariin.